Heipä hei ja tervetuloa katsomaan uutta videota. Tänään olisi aiheena tehdä mulle 25 kauden Intebagi. Eli kasataan kaikki tänne repun sisälle, tarvikkeet, kiekot ja silleen. Mut joo, eiköhän aloita. Aloitetaan ekana puttiputtereista. Eli niitä mulla on käytössä 3. Ja ne on tämmösiä kulutettuja basic-orikoja. Nämä basic-orikot on tosi kivoja käteen, erittäin gripikkäitä. Kesällä joudun ottamaan sitten näitä valkoisia hard basickejä, mutta tälleen talvia kylmillä keleillä käytän sitten näitä basickejä. Voitais mennä heittoputtereihin. Niitä mulla on ollut aika vaihtelevasti bagissa. Kannetaan täältä näin jokereita Color Glow muovissa. Tää on semmonen suoralentoinen pienellä feidillä. Ja sit taas tää on vähän ylivakaampi yksilö. Mä oon ollut vähän kahden vaiheella, otetaanko Origo vai Spartan. Ja kyllä mä taidan ottaa nyt tätä Iida Lehtomäki Signature Origo. Sopii jotenkin omaan käteen paremmin, kun on matalampi profiili kiekossa. Ja sit jotenkin liitä vähän enemmän kuin Sparta. Ja on niinku luotettavampi itselle. Sitten vielä yksi lähärikiekko tuohon heittoputteriosioon. Tää on tämmönen vanha kuminen jokeri. Ihan perunapelto. En käytä tätä muille kuin foreessa sitten, vaan semmosia tatsia lähärineppejä. Jos pitää niinku pysähtyä kiekko nopsaan, niin tää on hyvä, kun tää on tämmönen lötkö. Taas se tuo. Sitten päästäänkin midareihin. Ensimmäisenä mulla varmaan on tässä sitten luottopyramiidi. Tää oli tällä kaudella erinomainen kiekko bagissa ja pysyy myös ensi kaudella. Seuraavana mulla löytyy täältä prototyyppi amuletti premium muovissa. Tää oli myös yksi luottonetti, että on pyramidista suorempi ja hentätään rystyllä oikeastaan vaan. Ja pyramidi enemmän sitten forella. Tähän voi luottaa tuulessa, kun tuulesta tää menee suoraan ja sit se antaa pienen feidin vasemmalle. Premium midari. Tää on tuossa loppukaudesta tuli nyt ja oli luottolötä. On niinku kaivannut sitä semmoista flätimpää midaria, mikä on vähän alivakaa, että voi heittää hyssejä ja kääntää suoraksi siitä. Ja sitten tarvittaisiin flippaakin. Tosi kiva kiekko ollut. Tämmönen lähes pöytäflätti. Sillä en tiedä näkyykö siinä kamerassa. Sitten vielä ainakin yksi tosta. Missä mulla onko? Tässä. Elikkä vielä alivakaampi Ultrium Midari X. Tän voi heittää isompaa hysseen, kääntää siitäkin jo suoraksi ja välillä ylitekin, että tää oli mulla jostain heinäkuusta asti suurin piirtein käytössä. On toiminut kyllä erinomaisesti ja pysyy väkissä ensi vuonnakin. Kumpi näistä voi ehkä vähän paremmin. Elikkä tää oli mulla tällä kaudella käytössä. Ajattelin pitää ensi kaudellakin ihan vaan siinä, että kun ei ole Pro-diskuksella vielä ainakaan semmoista nelinopeuksista lähestymiskiekkoa, vähän niinku Zonen taktikin tai A2 tyyppinen, niin tää Basic Troja se sopii. Tää on niin kulunut jo, että tää lentää samalla lailla, mutta on vaan ihan napsun verran nopeampi, että ei oikeastaan oma eroa. Toimii hyvin semmoisen kiekon korvikkeena sitten. Sitten Fairway Driveri osio. Ensimmäisenä mulla täältä löytyy Premium laseri. Heti kun sain tän käteen, heitin tällä yhden heito. Mä tiesin, että tää on just sopiva fairway siihen slottiin, mitä mä oon tarvinnut ja halunnut pidemmän aikaa. Elikkä tämmönen alivakaahko laseri. Alipainoinen vielä 168 grammanen. Tykkään tästä sen takia, kun tää on niin alivakaa ja liitävä kiekko. Vaikka tää on flätti, ettei oo domea juuri mitään. Siihen nähdään ihan törkyliitokoneet. On tykännyt
forella ja rystyllä. Harvemmin forella. Jos tulee jotain flippiväyliä, niin sitten forellakin tätä tulee heitettyä. Flipperi. Tää on toinen, mistä on tykännyt tosi paljon. Ei tätä siis hirveämmin tuu heitettyä, jos ei jotain kikkaheittoja tai silleen spessumpia heittoja heitä, mutta upsia, sormuksia siis tulee heittyä täällä jonkun verran. Sitten forella semmosia flippejä, heittää piikkihyssejä. Jotkut on varmaan nähnyt siellä TikTokista joitain klippejä, mitä on joskus laittanut sinne. Ja rystylläkin tehty joskus. Ja pommiantsoja pystyy heittämään. On kyllä moninkäyttöinen kiekko. Suosittelen ottamaan tän bagiin. Eli tämmösiä glitteri premium talismaaneja. Näitä pitää olla 2 mukana, koska toinen on ihan napsun verran vakaampi ja toinen on kuluisempi, vähän suorempi. Mä oon tykästynyt näihin glitteri premiumiin sen takia, koska nämä on ihan napsun verran ylivakaampia kuin esimerkiksi Ultriumit ja Premium, mitä mulla on tullut talismaaneja vastaan. Tää on vähän niinku PD tai Thunderbirdin tyyppinen kiekko lennoltaan. Lentonumerot taisi olla 9402 näissä. On ihan törkeä hyviä. Sitten foreilla tietty flexejä tulee heittyä. Missä ne driverit? Tää on näköjään vielä bagin takana, jos en tajusin. Elikkä 2 taipaania. Mä ajattelin ottaa 2 taipaania bagia, että on yksi vähän suorempi ja sitten yksi vähän vakaampi. Ja sitten vielä kun tuo foreakin on kehittynyt, niin tätä voi heittää enemmän sitten foreella ja tätä pinkkiä rystyllä. Tää keltainen on lähes pöytäflätti. Slide täältä. Toi muuten täällä jotain sitä. Premium slide ja Premium Color Glow slide. Tää Color Glow on aika paljon alivakaampi. Justiin tuohon foreelle otan nämä slidit, kun fore on kehittynyt yllättävän nopsaa. Mä oon nyt, mitäkö se tässä 2-3 viikkoa aktiivisesti treenannut forea ja nyt se lentää se satku 110. On tullut sitä opeteltua ja nää ois sitten hyvät siihen. Tehty tätä sinistä mä heitän varmaan rystylläkin. Ehkä pinkkiäkin, mutta vähemmän pinkkiä rystyllä taas niin enemmän sitä forelle. Niihin flippiheittoihin. Että foreella tää lentää varmaan sinne 100 metriä asti suurin piirtein. Tää on ihan niinku ylivoimaisesti lempparikiekko mun bagista. Jos saisin valita jonkun signature-kiekon, niin se olisi Legenda. Legenda, kun mä sain tän kätösiin Äänekosken Openin jälkeen tosta kauden yli puolivälistä, niin heitin tällä yhden heiton. Tää oli semmonen, jos porukka heittää tai Star Desso, niin sen tyyppinen alivakaahko. Heittää hysseen, kääntää suoraksi, menee vaan suoraan. Semmonen ihan älytön liitapommi. Mä tällä heitin pari kertaa heittänyt 147 metriä muistaakseni tasaisella. Tää on ihan törkeä liitävä kiekko, että ei mene mikään muu kiekko pidemmälle. Ihan ykköskiekko, pysyy aina väkissä. Se on vaan sit, kun se hukkuu, sit on vähän kusessa. Se on yhden kerran hukkunut, sit mä löysin sen. Sitten kaikista vanhin legenda, mitä mulla on ollut väkissä. Ostettu käytettynä. Alipannasta 69 grammanen, ihan törkeä alivakaa legenda. Tää on niinku semmosia piikkihysseflippejä. Tai ne piikkihyssäkään, isoihin hyssäflippeihin kuitenkin. Ja semmosia taivasantsoja ja fore-flippejä. Foreilla maksi semmonen se linja ja yömmäs. Joo, sielläkin tehty. Ihan törkeä hyvä kiekko. On tykästynyt tähän näin heti kun tän sai. Tää oli silloin vielä semmonen vähän alivakaa. Nyt tää on niin kovassa heittokäytössä ollut tai jo kulunut aika paljon. Katsotaan pysyy koko ensi kauan, mutta ainakin alkuun. Ei voi, menee sanattomaksi. Liian hyvin nää legendat, mitä mulla on tullut vastaan. On korvannut empiret. Siinä oli kaikki kiekot, mutta sitten mulla on tämmönen boksi, missä on tarvikkeita. Pyyhkeet mulla on ollut yleensä 2. Tämmönen pinkki ja sitten oranssi pyyhke. Sitten
jauhe pitää olla aina mukana. Discardit. Joskus jos haluaa hassutella kavereiden kanssa jotain upiheittoja heittää, niin discardit aina mukana. Muutamat veilsäkin mukana. Tämmönen missä on pyyhe ja sitten tämmönen velsäkki. Kiekkokeppi. Arctic Animalilta. Bigfootin myymälästä saatu. Täällä tänne sateenvarjo-osio. Sitten jos tulee sadekelit, niin sitten tuo lähtee pois ja tulee sateenvarjo tänne tilalle sitten. Tämmönen isompi markkeri kaverilta sain tämmösen. Ihan siisti. On tämmöstä jääkiekkomailla laittavaa teippiä. Laittaa aina sormiin, jos sattuu haava tulemaan. Tai nahat lähtee käsistä. Varalla aina mukana. Sitten parit markkerit. Voisi ottaa yksi AGDG, eli seuran jota edustaa. Sitten Pro-diskuksen ja sit mä oon tehnyt tämmösen 3D-markkeri joskus yläasteen. Saa omaa nimiä ja sitten Pro-diskus käytössä. Permanenttitusseja tehty pitää olla mukana. Aina pari kappale. Jos on jotain evästä, niin tämmönen klipsihommeli. Näitä päitä tonne väkiin tohon kiekkokeppiin. Ja meikäläisen Intebagi 25 kaudelle. Ainakaan tässä antaa mitään videoa. Joo. Hei, kiitos kun katsoit tän videon ja me palataan seuraavassa videossa. Se olisi moro.